Laitinen Marjukka, tarkastaja, ja nyt olisin kertonut vähän tästä, miten tässä on kehitetty tämän tarkastustyön. Eli noin 8 vuotta sitten, kun aloitin työskentelyn tässä, niin silloin oli semmoiset paperilaput, mitä kirjoiteltiin. Ja se oli aika raskasta, kun vesisatteella paperit kastui ja musteet levisi. Ja erikseen kuljetettiin kameraa, otettiin kuvat ja kamera pois ja sitten aloitettiin kirjoittamaan. Niin nyt on kaikki tässä yhdessä laitteessa. Älypuhelin, millä tehdään virhemaksut, samalla siirrot. Että on kyllä niin kehittynyt tämä, että en kyllä vaihta siihen entiseen aikaan enää, että kyllä tämä on niin näppärä, helpottaa tarkastajan työtä sekä toimistotyötäkin tämä laite, mikä tällä hetkellä on käytössä. Minä kerron nyt tästä virhemaksun teosta, miten tämä tapahtuu. Ensin tästä virhemaksusta klikataan, sitten tähän syötetään auton rekisteri, tunnus. Sitten se kysyy auton merkkiä ja sitten kun tässä on tämä GPS, niin sehän antaa automaattisesti tämän osoitteen. Ja sitten täällä on lisätieto toimistoon, jotain semmoista, mitä ei haluta asiakkaan tietävän, niin sitten siihen voidaan laittaa semmoista tietoa ja lisätieto tulostukseen, mitä halutaan nyt asiakkaalle laittaa. Esimerkiksi vanha lupa on vanhentunut, niin sitten kirjoitetaan asiakkaalle, että lupa vanhentunut, että hän ymmärtää itsekin, että mistä tämä virhemaksu on tullut. Sitten vaan jatketaan eteenpäin ja se kysyy maksun syytä. Se on sitten valmis se virhemaksu. Sen jälkeen otetaan valokuvat autosta kokonaan ja mahdollisimman hyvä, että semmoinen laaja kuva näkyy sen paikan, missä se auto on. Ja tuulilasit kuvataan tarkkaan ja kaikki sivuikkunat, kun sielläkin saattaa olla niitä lippuja, niin asiakas ei voi sitten väittää toisin. Ja liikennemerkit on kanssa hirveän hyvä kuvata, että kun tulee niitä oikaisuja, niin on näyttää, että se on tosiaankin ollut kiellolla tai mikä sitten onkaan syynä. Ja sitten kun valokuvat on otettu, niin sitten vaan printataan ja allekirjoitus siihen ja lappu tuulilassiin. Ja viimeinen kuva on tärkeä, että kun tulee näitä väitöksiä, että ei ole ollut lappua siinä tuulilasissa, kun oikaisua asiakas tekee, niin sitten me voidaan näyttää, että meillä on valokuvat ja lappu siinä on ollut. Ja meillä on sitten tässä laitteessa tämmöinen karttapalvelu, eli tuosta kun klikataan, niin nyt se näyttää, että tässä ollaan. Ja sitten näistä, jos on maastovirhe tai risteysvirhe, niin me otetaan aina siitä sitten se screenshotti tästä. Ja liitetään sitten siihen virhemaksupäätökseen, niin asiakas näkee, että se auto on oikeasti ollut tuossa. Ja että tämä on kyllä hirveän näppärää, kun ennenhän meidän piti aina käydä siinä asiakaspalvelussa siinä mittapuolella tarkistamassa niitä karttoja, että onko tämä nyt kaupungin aluetta vai mitä aluetta, niin nyt me voidaan itse katsoa sitten. Pysäköinninvalvontatoimisto. No päivä. No, saisiko sitä asianumeron, niin ruvetaanpa tutkimaan tapposta. Joo. Kiitos. No täältähän tämmönen Volvo löytyy ja minkälaista asiaa sitten tästä? Joo. No katsotaanpa noita kuvia tuosta vähän tarkemmin. Tuossa näköjään on risteysvirheestä kysymys ja tarkastajan mukaan 2,5 metriä olisi sitten tuosta auton perästä sille risteysalueelle ja 5 metriähän se pitäisi olla. Niin. Kyllä vaan. Joo. No, toki jos tuntuu vielä, että se vääryys on teidän kohdalla käynyt, niin kyllähän näistä aina se oikaisuvaatimuksen voi tehdä ja kaikista kätevihän se on sillä sähköisellä oikaisuvaatimuksella. Kyllä, ja se löytyy se osoite sitä virhemaksun lapusta. Siinä alareunassa on semmoinen neliömuotoinen QR-koodi. Niin sen yläpuolella on heti osoite https://kuopio1leanit.fi. Niin sinne kun kirjaudutte tuolla asianumerolla sekä ajoneuvon rekisteritunnuksella sisään, niin nämä samat valokuvat löytyy ja voitte sitten miettiä, että haluatteko sitä oikaisua lähteä tekemään. Jos siltä tuntuu, niin sieltä löytyy myös se sähköinen oikaisukaavake. Sinne vain ne omat yhteystiedot ja perustelut ja lopuksi tallennapainiketta. Niin se menee suoraan sitten lakimiehen pöydälle käsittelijonna. Kyllä, ja uskoisin, että tuossa heti ensi viikon alkupäivinä olisi oikaisupäivä, niin kerki aika hyvissä ajoin tulla ennen sitä eräpäivän umpeutumista se päätös. Kyllä, niin odotelkaapa siihen asti ja
pohtikaa, teettekö oikaisuja. Joo, näillä ohjeilla. Ole hyvä, kiitos, hei. Tämän järjestelmän paras hyöty meille ja asiakkaalle on se, että kun tarkastaja kirjoittaa virhemaksun kadulla, niin virhemaksun tiedot ja valokuvat siirtyvät saman tien tähän järjestelmään, että kun asiakas soittaa asiakaspalveluun, niin meillä on tässä jo kaikki tieto. Eli nyt kun asiakas on saanut virhemaksun, niin mä näen täältä koneelta kaikki asiat, mitkä virhemaksuun liittyy. Eli jos asiakas on tehnyt oikaisuvaatimuksen ja sitten myöskin lakimiehen tekemän päätöksen tähän oikaisuvaatimukseen. Sitten mä näen täältä, onko asiakas maksanut vaiko ei. Ja jos asiakas ei ole maksanut, niin asiasta lähtee maksuvaatimus. Mä näen täällä maksuvaatimustiedot. Ja myöskin sen, että kun maksuvaatimus on jätetty maksamatta ja asia siirtyy ulosottoon, niin mä näen ulosottotiedot. Ja myöskin sen, että kun oikaisuvaatimus on hylätty ja asiakas päättää valittaa hallinto-oikeuteen, mä pääsen syöttämään tänne ne hallinto-oikeustiedot. Lisäksi minulla on tässä pääkäyttäjänä niin käytössä hallintapaneeli, jonka kautta minä uusille työntekijöille annan käyttäjätunnukset ja määrittelen heidän roolinsa, että onko tarkastaja vai toimistohenkilö vai molempia.